se tapa, millä me ollaan ajettu asioita Suomessa, on se sitten ruokasuositukset tai just tämä lääkkeellisen hoidon, käypähoidot ja nämä metodit ja kaikki nämä, että niitä on nyt tehty aika silleen monta kymmentä vuotta, että jos ne toimis, niin eikö me voitais paremmin? Kirsi Salo, tervetuloa, ihana nähdä sut. Kiitos, Kata. Noita Roviolla. Me puhuttiin tästä lyhyesti tästä nimestä, että sulla oli joku mielikuva, että mitä tämä haastattelusarjojen nimi tarkoittaa. Niin, mä ajattelin ihan ensimmäinen, koska sä oot niinku tommonen noita, sähän olet, niin tää olisi niinku sitten sun tekemä semmonen rovio. Että jos mä grillaan ihmisiä. Niin, että me ollaan niinku sun tulessa täällä. Ajatus, mä en itse olen miettinyt sitä niin tarkkaan, että mitä se lopulta tarkoittaa, mutta mä rupesin tässä ajattelemaan, että oikeasti ehkä se ajatus enemmän on ollut se, että ihmisiä, joita mä oon pyytänyt tänne haastatteluun, olisi sellaisia, jotka jossain vaiheessa menneisyydessä 100, 200, 300, 400 vuotta sitten olisi joutunut roviolle niiden mielipiteiden takia, että on asioita, mistä ei saisi hirveästi puhua ääneen. Tai että ne koetaan jotenkin vaarallisiksi, että tukahdutetaan sellaista määrätynlaista puhetta. Ja mä oon halunnut tuoda ne ihmiset puhumaan. Ja myös, että mä itse saan puhua niistä asioista. Niin roviollahan on... nämä ihmiset, mitä mä oon nähnyt, ketä sulla on täällä vieraana, niin kaikkihan ovat roviolla. Siis kyllä. Tossa mielessä, että jos ennen olisi poltettu niin kuin fyysisesti, niin nyt henkisesti. Yllättävän niin kuin ahdas se ilmapiiri, niin kuin mielipideilmapiiri ja koko se, niin kuin miten suppeilla ajetaan. Mutta sä oot hei hyvinvointivalmentaja. Ja mun täytyy sanoa, että mä oon salaisesti välillä vähän kateellinen sulle. Oi. Kateus on, se on semmoinen tunne, mikä pitää aina... Mistähän niin kuin... kaikista mun ihanista ominaisuuksista niin sä oot kateellinen? No koska mä vertaan itseäni suhun. Sä oot mua vähän vanhempi, mä oon siitkin kateellinen. Mulla on 50-vuotiaa, sä oot pikkasen vanhempi. Mutta et vähän vielä mua vanhempana, niin jumakautta sä vedät niin kuin ensinnäkin järjettömiä paastoja. Mä pystyin olen paastolla. Yksi päivä mä yritin sitä, niin olikohan kello 2 iltapäivä. Kun mulla oli niin huono olla, että mä rupesin syömään jotain niin kuivattuja marjoja. Mä olin, että ei tästä tule mitään. Tai sit sä vedät avantouintia. Mä oon kerran ollut avannossa. Mun piti nyt mennä avantoon, mutta mä jänistin. Mä ja sä lankutat enemmän kuin minä. Mä pystyn hädin tuskin 2 minuuttia. Sä vedät jotain mitä? 3-4. Parhaimmillaan nyt on se 2 minuuttia mulla se struggle taas. Et se on heti, jos on kuukaudenkin tekemät, niin sä aloitat alusta taas. Se on aika pirullista lankutus. Mutta siis sä oot niinku tämmönen superwoman, kun mä luulin, että mä oon superwoman. Niin jo, mä katson sun Facebook-päivityksiä ja kaikissa testeissä kaikissa sä suoriudut niin helvetin hyvin. Niin ja sit mä aina samaan aikaan mä ajattelen väillä, perhanan Kirsi Salo, taas on parempi kuin minä. Ja samaan aikaan mä ajattelen, että vitsin Kirsi Salo, toi on niin mahtava ihminen. Mä lähetän sulle joskus semmosen piirustuksen, jonka mä voin tehdä, niin sit sulla tulee semmoinen olo, että ihan tosi hyvä. Että ihan kaikkea säkään osaa, niinkö? Joo, ei. Niin. Kerro vähän tuosta paastosta esimerkiksi. Et se on nyt sulle niinku tämmöinen tämän hetken kuuma juttu. Sähän kanssa meet niinku vähän asioista toiseen ja hyppäät uusiin ideoihin ja ajatuksiin. Ja... Mä oon aina jotenkin ajatellut, että mä oon semmoinen hullu tiedemies, nainen. Mä innostun ihan kauheasti kaikesta, mitä mä en tiedä. Tai jos mä kuvittelen, että mulla on mielipide jostain tai uskomus ja sit joku sanoo mulle vastakkaista, että ei se ole noin. Niin mikä se yleinen reaktio on se, että oh hiljaa, se on näin. Mä oon silleen, että mielenkiintoista. Ja sit mä uppoon ja mä siis oikeesti käytän sen 14 tuntia vuorokaudessa vähintään viikon. Että mulla on se 100 tuntia koossa tietoa siitä asiasta ennen kuin mä niinku oon sitä mieltä, että mä oon kerännyt siitä tarpeeksi monen eri ihmisen eri perspektiivejä. Että mä voin muodostaa itselleni siitä jonkunlaisen sivistyneen tai educated käsityksen. Niin... mistä sä kysyit? Se oli paastosta. Joo. Niin paasto oli just se, että mä oon aina vähän hypännyt. Mä oon aloittanut pienenä, mä oon tehnyt jotain kaloja akvaarioon. Ja mä ostin heti niin kuin maailman isoimmat akvaariot. Mä rupesin heti, opiskelin kaiken niistä, mä rupesin tekemään poikasia. Että mä jotenkin mä niin kuin aina menen näin. Ja sit mä kyllästyn ja vaihdan asiaan, kun mä oon oppinut tarpeeksi. Mutta täytyy sanoa, tällä hetkellä pari sellaista asiaa, jotka ihan selkeästi tuntuu nyt jääneen mulle ihanasti osaksi mun elämäntapaa, niin on paasto. Ja sitten kylmäaltistus. Joo. Ja ne on sellaisia... Sä olet melkein joka aamu avantoon vai? Siis... Sanotaan, että ihan minimissään 5 kertaa viikossa mä kylmäaltistan. Joo. Melkein 7 kertaa. Eli hangessa pyörit ja... Se tarkoittaa vähintään kylmää suihkua aamuisin. Joo.
Et sitä mä teen, ja se ei tarkoita käyntiä, vaan se on se 3-5 minuuttia vähintään, että mä oon pelkäs kylmässä suihkussa. Ja sitten sanotaan, että noin 3-4 kertaa viikossa mä käyn avanto uimassa. Tarkoittaa, että mä uin sen 100 metriä sitten siellä. Rakastan sitä. Ja sit tulee energiaa? Sitten on silloin niin paljon erilaisia vaikutuksia. Et kun on tutkinut niitä terveysvaikutuksia, niin on ihan niiden takia. Mutta täytyy sanoa, että esimerkiksi kylmäaltistushan on addiktoivaa hyvässä mielessä, koska se vaikuttaa meidän hyvän olon hormoneihin ja meidän stressihormoneihin ja kaikkeen. Niin samalla tavalla kuin voi jäädä koukkuun vaikka shoppailuun. Joku. Onko se mitään niinku riskejä, siis sydänkohtausriskejä tai jotain? On, siis ei sovi kaikille. Ja sydän on esimerkiksi just sellainen asia, että ei kannata. Mullahan on aika tulossa kardiologille, koska mulla on ollut rytmihäiriöitä viimeiset 2 vuotta tosi paljonkin. Ja se on yksi, mitä mä oon näiden mun tutkimusten aikana ruvennut perehtyä, että mistä ne saattaisi olla lähtöisiä ja muuta. Et mä käyn edelleen avannossa, mutta en koskaan yksin, että mulla pitää olla aina joku vierellä, että tietää sitten. Mut täytyy sanoa, että kylmäaltistus on semmoinen, että se ei ole antanut mulle rytmihäiriöitä, mikä aika jännä. Et kaikessa muussa mulla saattaa tulla, mutta kylmästä mun sydän pitää. Joo, sitä tuon paastoon, niin minipaastoon mä pidän itse asiassa melkein joka päivä. Eli mä yleensä syön silloin 6-7 aikaan illalla ja sit mä harvoin syön sen jälkeen. Et joskus mulla tulee joskus pieni sokerihimo, mä otan muutamia karkkeja. Mä tiedän, että se on ihan kamalaa. Moido. Joo. Meillä ei ole mitään yhteistä. Mutta se johtuu, mun täytyy sanoa, että se johtuu siihen, että kun mä oon lopettanut kokonaan alkoholin, niin mä huomaan, että tämähän on tyypillistä, että jotka ihmiset, jotka lopettaa alkoholin käytön, niin se sokerin himo jotenkin se puskee sieltä. Mä oon nyt antanut itselleni anteeksi sen, että välillä vähän sitten tulee karkkia syötyä. Mutta muuten niin useasti mä en syö mitään ennen kuin seuraavan päivänä, niin se saattaa mennä sinne niinku 11-12 tai 15-16 tuntia, että mä en syö mitään. Sulla kai se ikkuna, kun sä syöt, on paljon pienempi vielä. Sanotaan, että minimissään 16 tuntia olisi se, että mä en syö. Mutta yleisimmin on 18-20 tuntia, että mä en syö. Se on niinku yleinen. Ja sitten esimerkiksi eilen olin 25 tuntia syömättä. Eli sitten mä pyrin tekemään, sanotaan vaikka, mä pyrin ehkä kerran viikkoon, mutta se ei ihan toteudu se 24 tuntia. Onko tämä suoliston takia? Se on ihan hirveän monen asian takia. Ja näistä on aina vähän semmoista niinku ikävä puhua, koska mä en ole tietenkään mikään kemistibiologi, enkä niinku sun ihanin ystäviä, evoluutiobiologia ja muita, jotka osaisi sitten ihan taatusti sanoa asiat oikein, mutta siellä tapahtuu ihan hirveästi elimistön tasolla silloin, kun se ei saa ruokaa. Sanotaan, että 12 tuntia siitä, jos mä nyt syön tuosta näitä sun ruokias, niin 12 tuntia mun elimistö käyttää niin kuin siihen ruoansulatukseen keskimäärin. Niin vasta sen 12 tunnin jälkeen kunnolla elimistö pystyy tekemään jotain muuta. Ja mitä me halutaan, että se elimistö tekee, on korjaa itseään. Niinpä. Koska me altistutaan niin monille asioille tässä maailmassa, ihan stressistä ja ympäristömyrkyistä ja kaikesta muusta. Ja sitten meidän soluthan koko ajan vanhenee ja ne pitäisi jotenkin saada ne vanhentuneet solut sieltä vähän niin kuin kiertoon ja pois. Puhdistusta. Ja jos me koko ajan syödään alle 12 tunnin, että me koko ajan otetaan vähän jotain pähkinää. Mutta mehän suositellaan yleensä, että pieniä ruokamääriä syödään pitkin päivää ja koko ajan. Ja sehän on ihan uusi trendi, jos katsotaan niin kuin ihmisen parinsadan vuoden aikasta. Eihän ihmisellä ole ruokaa niin evolutiivisesti, niin tiedätkö, ruoka on saatu silloin, kun sitä on saatu ja sitä on syöty paljon ja varastoitu ja kehoon. Ja sitten oltu pitkiä aikoja syömättä, mutta niin kuin meillä on tullut ihmeellisiä käsityksiä, että miten tämä eläin nimeltä ihminen, miten se pitäisi nykypäivänä se toimia. Se puhdistumisvaihe on jäänyt meiltä pois ja se on varmasti alla yhtenä niistä isoista tekijöistä, minkä takia meillä tulee paljon kroonisia sairauksia, koska keho yksinkertaisesti ei pysty tekemään sitä, jonka se osaa tehdä, eli korjata itse itseään. Ja se on mun paastojen taustalla se, että mä pyrin sen 12-14 tuntia minimissään ole syömättä, jonka jälkeen siellä alkaa tämmöiset tosi monenlaiset mielenkiintoiset prosessit, joka korjaa sitä elimistöä itseään ja sieltä tulee kasvuhormonia ja sitten alkaa tulla kantasoluja jossain paastovaiheessa ja kaikkea tämmöistä, että se elimistöhän pyrkii, rakas elimistö, rakastan oma elimistöni niin paljon, että piti ottaa tämmöinen hiljainen hetkisen kunnian. Sehän koko ajan pyrkii kohti tasapainoa. Näin on. Se pyrkii korjaamaan ja se pyrkii hälyttämään rakas. Hyvällä tavalla. Se, tulee oireita, jotka kertoo, että hei, älä tee näin, tee jotain muuta. Ja meillä autetaan sit sillä tavalla, että annetaan lääkkeitä niihin oireisiin. Niin, että sammutetaan hälytysjärjestelmä. Mutta se tulehdusta joku muu koko ajan kytee siellä sisällä ja pahenee niistä elintapatavoistamme riippuen. Että me ruokitaan sitä tulehdusta, kun me pidetään vaan ne oireet pois, kunnes joskus joku päivä se pohja romahtaa. Kyllä. Sitten sulla autoimmuunisauraus tai diabetes.
Niin, ei haluta laajasti myöntää sitä, että oikeasti länsimainen elämäntyyli sairastuttaa meidät. Että me ei haluta niin kuin lähteä muokkaamaan niin kuin juuri tasolla niitä, sitä tapaa, miten me eletään ja miten me halutaan elää. Ja sitten vaan ihmetellään, että me ollaan niin hirveän sairaita, että se on käsittämätöntä. Niin. Tuohon paastoon, niin mä tiedän sen ihan faktana, että kun mulla on tuo aktiivisuusranneke, niin aktiivisuussormus. Mikä mä en tiedä, tuleeko niistä jotain säteilyä, mä en ole ihan varma. Mm. Mutta mä ajattelen, että mä ainakin jonkun aikaa vielä käytän, koska mä oon nyt oppinut aika hyvin mun kehoa. Jossain vaiheessa mä voin heittää sen varmaan mäkeen. Mutta mä huomaan sen, että jos mä syön myöhään illalla ja mä menen nukkumaan, niin muuten, jos ei mulla mitään henkistressiä muuta, ja stressitasothan on silloin siellä tosi alhaalla, ja pari tuntia siitä syömisestä, niin lähtee stressitasot ylös. Eli elimistö, kun se ruoka menee, se menee siihen suolistossa kulkeutuu, niin jostain syystä se on suunnilleen se aikaraja, että silloin alkaa. Ja se nostaa stressitasoja ja mä usein saadaan herätä siihen. Ja se tuntuu siltä, että ei tämä nyt ole hyvä, että siellä on tämmöinen pyramiidi kesken kaiken. Tiedätkö? Että se tavallaan niin kuin, ruokailu vaikuttaa ihan hirveästi stressitasoihin. Niin se, että pitkin päivää koko ajan sinne heitetään sitä ravintoa ja suolistoon. Ja se suolisto on pitää... insuliini nousi. Niin, koko ajan insuliini nousi joka kerta, kun syöt. Niin jotakin vähän, mikä nostaa insuliini. Insuliini nousee koko ajan. Me tiedetään, että insuliini ruokkii tulehduksia kehossa. Kyllä. Se on koko ajan. Joo. Ja sitten se elimistö tarvii laittaa koko ajan enemmän sitä insuliinia. Ja sitten sä et enää tunnista sitä. Niin kuin, se koko sulta tulee niin kuin insuliini. Mä en tiedä, mikä se suomeksi on, kun mä luen kaiken englanniksi. Niin, insuliiniresistenssi on niin, se. Niin, se on suomeksi jo. Joo. Ja sit on niin kuin tosi vaikea. Paasto on esimerkiksi se, joka auttaa sen insuliiniresistenssin laskemaan. Ja sitten diabeetikolle se on kohtalokasta. Mutta... Diabeetikkoja hoidetaan paastolla maailmalla tosi paljon. Hoidetaanko? Kyllä. Aha, okay. Siellä on lääkäreitä, jotka sanoo, että ne hoitaa 100% diabetes 2, niin paaston kautta. Joo. Sammutetaan se systeemi, että ne solut alkaa kuunnella uudelleen ja kaikkea tämmöistä. Mielenkiintoisia juttuja. Kyllä. Mutta kun sanoit tuosta sun aktiivisuusrannekkeen säteilystä, niin lyhyesti vaan, että mehän ihmisen kehohan on ihan hemmetin kestävä taas, rakas keho, se kestää ihan hirveästi. Meidän ei tarvitse olla hysteerisiä, että me voidaan käyttää säteileviä rannekkeita ja kaikkea muuta, mutta meidän pitäisi saada se perusterveys kuntoon, niin sen jälkeen me voidaan syödä sokeria ehkä, ja me voidaan käyttää säteileviä juttuja, että ei meistä tule hulluja ja hysteerisiä, olla sellaisia. Se syy, miksi me optimoidaan meidän kehoa ja minkä takia mä teen kaikkea ja mä tutkin ja perehdyn ihan hirveästi, on se, että kun mun keho on alkanut olla optimaalisessa olotilassa, niin se on ihan sairaan hyvä olo. Mä luulen, että me aletaan tulla lähemmäs sitä oloa, mihin me oikeasti keho kuuluu. Kyllä. Tällaista on satoja vuosia sitten. Tältä ihmisistä on tuntunut, kun on elänyt luontoyhteydessä ja ollut voimassaan ja ne jaksaa ja niiden ajatus on terävä. Niillä on valtavasti intuitiivisia ja luovia ajatuksia. Koko systeemi niin kuin... On niin kuin... Seksuaalisuus ja kaikki. Tietysti. Kaikki on hereillä ja elossa ja ruokkii sun hyvinvointia. Sen takia me tehdään tätä. Kyllä. Ei sen takia, että me ollaan jotenkin ihan hirveä pelokkaita. Niin. Me pelätään kaikkea. Mä en uskalla syödä tuota, kun tässäkin on varmasti ympäristömyrkkyjä. Epäilemättä. Niin siinä on muuten nyt, on niin kuin... nyt kaksi tällä puolella. Nämä ja nämä on kaikista eniten myrkytettyjä ruokia. Viinirypäleet ja mansikat aina syökää vaan luomuna. Niin, niinpä. Se on just tämä, mitä tämä ystäväni Markus J. Rantala, evoluutiobiologi Turun yliopistosta, sanoi, että kun saadaan se matala-asteinen tulehdus kehossa niin kuin sammutettua, niin silloin tulee esille se, hän sanoi, kivikautinen kata. Niin, ja sä oot nyt kivikautinen Kirsi. Mutta se on jännä, että päälle viisikymppisenä niin kuin tajuaa, että nyt se keho, mun keho voi paremmin nyt kuin koskaan aikaisemmin. Mä oon tehnyt paljon tietysti työtä se, ja sä oot tehnyt paljon työtä, mutta kun sehän on kivaa. Joskus ajattelee, että se on jotenkin kauhean haasteja, että joutuu luopumaan siitä ja tästä ja tosta, mutta sehän muokkautuu se, että mitä sä haluat ja mitä sun tekee mieli. Ja mulla joku niin kuin liikunta on ihan automaatio, että joka aamu metsään, koska se on se mun mielenterveyden perusta ja se on mun luovuuden perusta ja se on niin kuin sen fyysisen terveydenkin perusta. Ja sitten toki se ravinto ja uni ja stressi ja kaikki nämä. Sä oot vienyt sen vielä niin kuin pidemmälle kuin minä. Mun keho haluaa tällaisia kylmäaltistuksia ja muita ja se haluaisi olla puoli tuntia siellä avannossa, koska siinä on jotain sellaista, että kun se keho on hereillä ja hengissä, niin se rakastaa erilaisia haasteita ja se niin kuin... mulle kun mä oon siellä avannossa, niin mähän oon ihan kolmannessa taivaassa. Mä en halua tulla sieltä pois. Se on... Mun täytyy kyllä yrittää. Mä voin kuvitella, että se on ihan mieletöntä. Mutta useasti vaikka sanotaan, että ihmisiä ei saa kritisoida ja arvostella ulkonäön perusteella, niin mulla on kyllä se tapa, en mä voi sille mitään. Ihan rehellisesti sanottuna, että jos ihminen puhuu jostain, niin mä katson, miltä se näyttää.
No, sä oot päälle 50 ja sä näytät ihan hemmetin hyvältä. Mm. Ja se ei tarkoita nyt niin kuin määrättyä kauneuskriteereitä. Sä tiedät, mitä mä tarkoitan. Joo. Mä katsoin, kun Antti Heikkilä istui tässä, hän on 72-vuotias. Ja mä katsoin, niin kuin, että herra Jumala, oikeasti. Ihan kunnosta, niin, hiuksesta, joo. Miten elinvoimainen on. Näin katse on. Silmien näin niin on. Katseen kirkkaudesta. Näin on. Se on ihan sama, mikä sun näin struktuuri on tai se näkyy se elämä ihmisistä. Kyllä, ja toki niin kun, tiedätkö, se on ihan hyvä, niin kun, että meillä on sitä kehopositiivisuutta ja kaikkea, mutta meidän pitäisi silti aina muistaa myös, että ylipaino on tosi iso terveysriski, ja siellä on monenlaisia niin kun, asioita, mitä voitaisiin muuttaa. Mitä sä oot mieltä siitä, että kuinka paljon ihmisellä itsellään on vastuu siitä omasta hyvinvoinnista? 100%. 100%. Monethan ei halua kuulla, ihmiset syyllistyy niin hirveästi. Haluan, tosi moni hyppäisi tästä videosta just nyt niin, pois. Ulos ja vihaa meitä. Niin, niinpä. En ole vastuussa itse. Minun niin. työterveyshuolto on tai joku muu tai joku lääkäri tai sydänmerkkituotetta myyvät yritykset tai joku muu. Itse sä oot vastuussa, koska kukaan muu ei ensinnäkään tunne sun kehoa niin kuin sinä itse tunnet sun kehosi. Se vastuu tulee jo pelkästään siitä. Kukaan ei kulje tätä elämää läpi niin intiimissä ja läheisessä suhteessa sun kehosi kanssa kuin sinä. Kuinka kukaan voisikaan olla yhtä kiinnostunut sun kehon olotilasta, koska se on niille täysin niinku toissijainen asia. Niillä on niinku niiden oma keho, jota ne miettii, ja oma muu hyvinvointi. Sä oot tullut tänne tämän kehon kanssa. Sun tehtävä on pitää siitä huolta. Sun keho pitää susta huolta. Sun keho huutaa koko ajan sieltä, että mentäisikö kohti tasapainoa, anna mä autan, anna mä teen jotain, anna mä puhdistan sua, anna. Ja sit sä heität niitä nappeja, joo, jotka niinku hiljentää. Sä oot ite vastuussa, että sä rupeat kuuntelee sitä kehoa ja just se asenne, mikä mulla on. Niinku rakastan tätä kehoa. Mä rakastan kaikkea, mitä se mulle tekee ja antaa nautintoa ja liikkuu. Se on kauhean ajatella itsekin nuorempana, kun miettii, kun on ollut syömishäiriötaustaa ja kaikkea, tiedätkö, että miten sitä on kurittanut itseensä. Äkää paastotko, jos teillä on syömishäiriötausta. Joo, se on totta, joo. Ja mulla ei koskaan ollut kovin paha se syömishäiriö, mutta tiedätkö, miten niin jotenkin inhos jotain niin kuin paksuja jalkoja niin, että olisi halunnut oikeasti leikata ne irti suunnilleen. No, ja nyt mä ajattelen, että ei vitsi, kun näillä jaloilla on menty pitkälle ja näillä mä vaan, tiedätkö, pärjään tuolla. Ja mä venyttelen joka aamu ja hoitaa itseään, niin ei tule rasitusvammoja. Kyllä mä ymmärrän, että jollekin ihmisille tulee enemmän terveyshaasteita, vaikka ne tekisi mitä. Mä en nyt sano sitä, että ja toki geenitkin vaikuttaa jonkun verran, vaikka niitäkin voidaan niin kuin sammuttaa ja näin poispäin. Mutta että miten niin kuin mieletön arvostus voi tulla sitten, että ajattelee, että miten mä voin ihan innoittaa mun jalkoja, kun nehän on niin kuin tosi hyvät jalat semmoiset, millä niin kuin maitotonkkia on aikanaan jossain maitotilalla kannettu, niin kuin vahvat jalat. Niin mä ajattelin, että sehän on rikkaus. Niin, ja monet niin kuin nykypäivänäkin sitä kehoa on kuitenkin arvioi hirveästi jotenkin niissä ulkoisilla kriteereillä. Se varmaan siellä pohjalla se muutos, mikä täytyisi tapahtua, että haluaa tehdä muutoksia elämäntavoissaan sen kehon hyvinvoinnin eteen, niin se iso muutos, joka siellä pohjalla on, mitä mä teen työkseni paljon niin kuin naisten kanssa, on se, että sä opit rakastamaan ja arvostamaan itseäsi. Ja se on semmoinen iso klimppi, joka on aika huonolla tolalla meillä ihmisillä keskimäärin. Riippuen siitä, minkälaisessa kodissa olet kasvanut, miten suhun on vanhemmat suhtautuneet pienenä, ja sitten tulee koulukiusaamisia, mahdollisesti kaikkea tämmöistä muuta. Niin jos siellä pohjalla on semmoinen ajatus koko ajan, että mä en ole riittävä, tai mä en ole jotenkin hyvä, tai mä en ole kaunis, tai ihan mitä tahansa, mulla ei ole mitään arvokasta annettavaa, niin se koko yhtälö lähtee tavallaan menee vähän väärin. Jokainen, joka haluaisi tehdä muutoksia, mutta on kokenut hirveän vaikeaksi niitä, mä sanoisin, että vähän perehtyisi tähän aiheeseen, että miksi mä en pidä itseäni arvokkaana, että minkälaisia ajatuksia mä kannan itsestäni mukana. Että jos mun pitää kuvailla itseni vaikka negatiivisin sanoin, vaikka 5 negatiivista lausetta itsestäni, eikö se ole hirveä? Mun tulee ihan semmoinen hyvin kauhean, mikä on ollut. Mun on vaikea ajatella itsestäni hirveän negatiivisesti nykyään. Mutta sitten sä kirjoittaisit ne 5. Jollekin se tulisi, niin että se lista vaan lähtisi tulemaan, että mä oon hirveä, mä oon laiska ja musta ei ole mihinkään, mä en onnistu, mä oon tyhmä. Että sitä listaa tulee, sit kun sä katot sitä, niin sä ymmärrät, että miksi sun on vaikea mennä eteenpäin elämässä myös terveyden saralla, koska ne tosi negatiiviset ajatukset on painolastina koko ajan sun elämässä. Kyllä. Ja se, että miten se pääsee kiinni sinne ytimeen, mä oon tehnyt niin paljon töitä siis, kun mulla oli tämä niinku riippuvuus
siihen punaviiniin pari lasia illassa. Ja mä pitkään mietin, että mikä tämä on, että mä rauhoitan itseäni. Ja joo, dopamiinitasot voi olla liian korkeita, sitä ja tätä. Mä koko ajan niin haen sitä, että jotain siellä on. Ja sitten mä rupesin, tämä on ihan niin viimeaikainen oivallus siitä, että kaikki mitä tekee, niin tavallaan mä vaadin. Mä en ole sinne perfektionisti, että mulla on himasikin soki ja niin kuin, mä en ole sillä tavalla vaadi itseltäni älyttömästi, mutta mä vaadin jo liikaa semmoista niin kuin oman potentiaalin käyttöönottoa ja itseksi tulemista ja tiedätkö, että mun pitää niin kuin joka puolella niin kuin olla hyvä ja se, siitäkin voi tulla tietysti ongelma, että susta tulee se oman elämän projekti ja se voi mennä överiksi. Mä mietin, että mitä tässä on taustalla. Että just esimerkiksi ajatellaan, että hyppää johonkin uuteen alueeseen, vaikka politiikkaan, ja miettii, että joo, no enhän mä nyt niin kuin ole yhtään omalla kentällä, että miten mä voin siihen lähteä, kun mä en pysty nopeasti. Säkin sanoit, että opiskelet hirveästi, sä rupeat lukemaan. Mä oon saman tyyppinen, mun pitää heti penkoa sitä tietoa. Mä tajusin, että mä en inhimillisesti vaan pysty nopeasti pääsemään sille tasolle, että mä olisin niin kuin ymmärtäisin poliittista järjestelmää tai talouspolitiikkaa. Ja sit rupeaa niin kuin olemaan armoilla, että okei, mun ei tarvitse heti. Mutta miten kohtaa sen tavallaan, että siellä on kuitenkin häpeä. Siellä on tietysti se tunne siitä, että sä joudut, sä häpäiset itse sillä, että sä ootkin tyhmä, että en mä tiedä tätä. Ja mä pystyin jäljittämään semmoisen kokemuksen niin kuin mun nuoruuteen, kun mun isä, joka piti mua aina ihan erinomaisena, aina nosti mut oikein jalustalle, että mä oon niin hyvä kaikessa. Ja hänen kanssa mä kävin keilaamassa ja siinä sitten pärjäsinkin ja voitin nuorten Suomen mestaruuden ja muuta. Ja se oli semmoinen niin kuin meidän ihana yhteinen juttu. Mutta mun isä teki sitä, että kun mä keilasin, ei sitten tietenkään, että yksi asia selitä kaikkea, mutta tää oli semmoinen ydinkokemus, tiedätkö? Aina on joku ydinkokemus. Kyllä. Niin isä keilahallilla, kun mä heitin hyvin ja tuli kaatoa ja paikkoa, niin se oli siellä huutamassa kai, mun tyttö täällä, Minna heittää, Minnaksi sanottiin silloin. Se huusi kovaan ääneen ja mieletön ylpeys. Ja sit kun tuli missi, mä en osunut, ei mennytkään hyvin, niin faija piiloutui sellaisten niin kuin pylväiden taak, koska se on se maanalainen keilahalli, niin se on ne paksut pylväät, mitkä piti sitä niin kuin kattoa tuki. Niin faija niin kuin hivuttautui aina sinne pylväiden taakse. Mä niin kuin näen sen, tiedätkö, niin tarkkana sen niin kuin miten se isä hivuttautuu, kun sen on silloin pitänyt olla, tiedätkö, siinä tukemassa jotenkin, että ei se mitään, että tästä vaan mennään. Niin. Ja äiti ei ollut siellä keilahallilla ollenkaan. Mutta siis, tiedätkö, tällainen joku yhden kokemuksen muistaminen, en mä tiedä miten niin kuin sitä sillä voi perustella, mutta mä huomasin, että sen niin kuin mieleen palauttaminen auttoi mua tässä asiassa. Tiedätkö? Toi, miten me valmennuksellisesti katsottaisiin sitä ja mitä kuka tahansa voi tehdä sitten missä tahansa yhteydessä on se, että jos sä olisit tullut vaikka tänne, että sä haluaisit mennä eduskuntaan, mutta sua pelottaa jostain syystä, niin sitten me löydettäisiin, että sä ajattelet, että sä epäonnistut ja sä häpeät. Joo. Eli silloin me tiedetään, että se mikä estää sua tekemästä jotain positiivista muutosta, joku mikä inspiroi sua, että sä haluat vaikuttaa politiikan kautta, niin on se pelko siitä häpeästä. Silloin me lähdettäisiin rentoutuksen ja mielikuvan kautta ensinnäkin miettimään sitä, että okei, on nyt siellä eduskunnassa ja nyt kävi ilmi, että sä et tiedä mikä joku termijuttu on. Mitä sä oot ajanut jotain tällaista, että se häpeän aalto tulee ja sitten että sä oot siinä häpeässä ankkuun, kun oot vahvasti. Sen jälkeen mä lähden kysyä, milloin sä oot kokenut tätä samaa tunnetta viimeksi, ehkä työelämässä, sitten mennään kauemmas koulu ja sä oot koko ajan silmät kiinni ja sä annat se häpeän tunteen viedä sua syvemmälle, sitten me oltaisiin tultu tuonne keilaukseen. Ja sitten me löydettäisiin, että se on se sama tunne. Joo. Ja mun ajatusmaailma on se, että maailmankaikkeus, tai ihan mikä vaan, on lempeä ja rakastava meitä kohtaan koko ajan ja tukee meidän eheytymis- ja kasvuprosessia ihmisenä ja sieluina täällä. Eli se, että sä menisit sinne eduskuntaan ja sä saisit sen häpeä kokemuksen siellä, niin ei ole tarkoitus murtaa sua, vaan näyttää sulle, että sulla on tämmönen, sä oot kannattanut tämmöistä häpeää sisällä tosi kauan ja se on estää sua tekemästä asioita, että me katsoo mistä se tuli, eheytä pura se pois, koska sulla ei ole mitään hävettävää. Niinpä. Ja sitten valmennuksessa, kun me löydetään se kohta, mistä se häpeä on niin kuin syntynyt lapsuudessa, aina alle 8 vuoden on sitten ne, mistä ne tulee, niin sitten me mennään sinne ja me tutkitaan se tilanne sekä mielen tasolla että tunnekehon kautta. Me päästetään irti se itku ja viha ja kaikki, mikä oikeasti olisi tullut siinä häpeä. Niin kuin sulla, sulla olisi ehkä tehnyt mieli itkeä sitä surua, että sun isä hylkäsi sut, sulla on yksinäinen pelokas olo, että eikö mä en riitä, sulla olisi voinut tulla viha se, että miksi et sä tue mua, kun mä tarviin. Me käytäisiin niitä läpi siinä valmiiksi, me annettaisiin niiden tulla ja sitten se katoo se häpeä sun sisältä. Sen jälkeen, haluatko mennä eduskuntaan? Joo, mua ei hävetä mikään. Sitten sulla tulee ne oikeat vastaukset, että vaikka mä en tietäisi näitä ja näitä asioita,
mun lahjat on tämä, just tämä näin, ja joo, tämä. Ja mä menen sinne, mä menen näiden kautta. Ja mulla on ihan sama, jos mä en osaa näitä. Siellä on ihmiset, jotka osaa nää ja se on niiden tehtävä. Ajattele, miten paljon ihmiset jättää asioita tekemättä sen takia, että niillä on se häpeä. Ja mäkin kamppailin tämän kanssa tosi paljon, koska mä kelasin, että tässä joutuu pistämään niin kuin itsensä sillä tavalla alttiiksi, mihin mä en ole tottunut. Et mä oon tottunut olen kuitenkin silleen aika vahvasti siellä omalla kentällä. Ja niin kuin, että mä en sinne ole perehtynyt ja mä aina varmistan selustaa kuitenkin. Ja sit sä hyppäätkin johonkin, mutta se tiedät, että sisäinen tunne, että mä haluan yrittää muuttaa joitain asioita, on niin kova, että mä niin kuin joudun vaan semmoiseen prässiin, että tästä on vaan mentävä. Ja siinä tavallaan tapahtui, tiedät, että sit niin kuin monta muutosta, mitkä on tosi keskeisiä ollut. Ja mä tajusin myös sen, että se 2 lasia punaviini illalla, niin se on sen takia, että mun koneisto on niin täysillä koko ajan tekemässä sitä, tiedätkö, niin kuin miten mä täydellistän itseni. Että mä en niin kuin pysty enää rauhoittumaan muuta kuin, että okei, nyt 2 lasia viiniä, niin sitten tulee silleen, että okei, nyt, mä niin kuin, nyt tää pää niin kuin hiljenee, mä saan tässä olla, vaan mun ei tarvii nyt niin kuin kehittää itseään. Että myös niin kuin liika itsensä kehittäminen voi olla niin kuin ongelma. Joo, jos se tulee väärästä kohtaa, niin kuin tuossa kohtaa se on tullut väärästä kohtaa. Joo. Että sieltä semmoinen lempeys itseään kohtaan ja sitten semmoinen itseironia ja kyky nauraa itselle on mun mielestä semmoisia, mistä mä nautin ihan hirveästi. Että mä oon kyllä ihan ensimmäisenä nauramassa itse itselleni, jos tapahtuu ikään semmoista vähän noloa tai jotain muuta. Mä rakastan virheitä esimerkiksi ihan hirveästi, ihan tosi paljon. Musta on aivan ihana tehdä virheitä tai kaatua. Yksi päivä mä juoksin bussiin, kauppakassit ja monta kauppakassia. Mä juoksin niin lujaa, että mä tajusin 10 metriä ennen sitä bussia, joka oli siinä pysäkillä, että mä en pysty pysähtymään. Sitten mä niin siinä muutama sekunnissa mä tajusin, että joko mä juoksen täysiä sitä bussia päin, silleen kuin kärpänen tuulilla, tai sitten mun on kaaduttava. Mä otin ne kassit ja mä venin ihan rähmälleen siihen bussin eteen. Ja kaikki maidot ja kaikki levisi ympäri. Ihmiset tuli sinne sattuksua. Mä olin siellä alkaisin ja mä ajattelin, mä rupesin naurattaa ihan hirveästi. Ja mä nauroin sen koko bussimatkan, kun oli ilmeiset ruuat ja kaikki mukana. Se oli jotenkin niin absurdia. Onko jotain semmoista? Mä kerron sen tässäkin, eikö vaan? Niin, koska niin. Musta se on niinku ihan... Mä oon huomannut kyllä kanssa, että mä usein teen kanssa sitä, että sit mikä on se jotenkin tämän tyyppisiä tilanteita, että mä rupean niitä oikein itse sit kertomaankin. Koska se jotenkin niin kuin... Se on musta, eikö toi nyt ole ihan oikeasti ihan sairaan hauskaa? No onneksi se tapahtui pinni päästä. Onneksi se tapahtui mulle eikä jollekin muulle, eikö vaan? Koska mä koen sen hauskana. Joo, elämä ei tarvitse kyllä ottaa niin kauhean vakavasti niin mitään asiaa. Että... Joo. Mitä sä ajattelet oman potentiaalin löytämisestä? Miten sä elämäntapavalmentajana johdatat ihmisiä kohti sitä oikeasti sitä omaa niin kun tekemistä ja merkityksen tunteen löytämistä? Ja siinä on varmaan monia tapoja, mutta mikä on semmoinen... No, se luotatko sä unimaailman viesteihin? Tai... En käytä sellaisia. Mulla on aika ihan tavallaan jotenkin aika perinteiset metodit. Mulla on siis koulutusvalmennukseen, mutta... Tämä nyt menee vähän, se on hirveän kokonaisvaltainen, että kun se ihminen istuu siihen sohvalle, niin mä oon viimeisen vuoden varmaan ainakin ne valmennukset on ollut aina vähän sellaisia, että mä tosi nopeasti poimin sieltä tämmöisiä vaikka häpeää, että mä huomaan jotain sellaisia asioita ja sitten mä mennään jonnekin. Mä teen semmoista sisäisen lapsen matkatyötä, inner child work, ihmisten kanssa, jossa me mennään semmoisen vähän niin kuin sinne alle 8 vuoden ja tosi pieni, jotenkin etsitään semmoinen tila sisältä, jossa ihminen on täysin vapaa kaikista uskomuksista itsensä suhteen. Tiedätkö nämä 3-vuotiaat, kun ne on sitä mieltä, että ne osaa kaiken ja ne on täydellisiä. Ne hyppää sen pikkusen palettihypyn ja ne tippuu maahan ja ne on silleen, näiksä isi, näiksä mä hyppäsin. Ei se huomannut mitään, että se on tippunut tai että se on rähmällään. Tai se on ihan sama, mitä sä teet, sä oot vaan niin täynnä omaa erinomaisuuttasi. Niin mulla on joku sellainen kyky saattaa ihmiset siihen tilaan takaisin. Ja sitten yleensä alkaa ihmisiltä tulla ne kyyneleet, koska sä, kun sä tunnistat sen alkutilan itsessäsi, kun sä tunnistat, että kaikki on mahdollista ja sulla on jotain tehtävää täällä, sä et tiedä ihan tarkkaan mitään, mutta silläkään ei ole mitään väliä, mutta sä oot tullut vaan loistamaan tänne. Ja sieltä alkaa löytyä sitten tavallaan se olotila, sit kun me tullaan sieltä pois, niin me löydetään, mitkä on siinä esteenä, miksi ei voi toteuttaa sitä olotilaa, minkälaiset uskomukset itsestä, maailmasta ja mahdollisuuksista on tiellä, erilaiset pelot. Ja sitten mulla on myös sellainen kyky, että mä näen ihmisillä vähän niin kuin ihmisten elämän tarinoissa ja ihan silleen luenkin vähän, että minkälaisia poikkeuksellisia kykyjä niillä on. Kaikilla on poikkeuksellisia kykyjä. Niin sitten kun me poimitaan niitä poikkeuksellisia kykyjä, niin kun mä rupean niitä ihmisille näyttää, kun ihmiset ei yleensä itse niitä näe. Ja mä rupean niin kuin luettelemaan niitä, että huomaat sä, että sulla on tämmöinen kyky.
huomaat sä, että sulla on myös tämmöinen poikkeuksellinen kyky, niin sitten yhtäkkiä siitä avautuu se, että mihin näitä kykyjä voi käyttää. Että jos jollain on tämmöinen kyky, niin mitä luulet, mitä se on tullut tänne tekemään niillä? Ja silloin tulee aina se, että kaikki karvat pystyy ja ihmiset on se, mutta mähän on aina ollut innostunut siitä yhdestä asiasta. Mm. Kaikki nuo kyvyt mä voin käyttää siinä. Sitten ne tajuu, miksi mä oon opiskellut sitä ja tätä, miksi mulla oli ne ihmeura. Mä tajun nyt kaiken, kun yhtäkkiä se koko paletti on siinä. Miten se oli näin helppoa? Niin. Tällä tavalla. Niinpä. Ja se ei ole mikään 5 vuoden psykoterapia. Mm. Se on 1, 2, 3 tapaamista, usein jopa 1 tapaaminen, niin nää rupeaa niin kuin vaan tulemaan. Ja siitä ihminen saa semmoisen valtavan energian ja rohkeuden. Se tulee sen itsensä, kun sä näet sen täydellisen puolen itsestäsi, niin sä haluut ruveta hoitaa sitä. Sä haluut tuoda sitä puolta esiin ja raivata niitä esteitä. Ja sitten tulee se tavallinen valmennuksellinen polku, jossa ihminen tekee niitä ihan käytännön muutoksia parisuhteiden, työsuhteiden, elämäntapojen, terveyden kanssa. Mä niin toivoisin, että jotenkin päästäisiin niinku tuolta koko terveydenhuollon puolella niinku Suomessakin enemmän siihen, että saataisiin tämän tyyppistä niinku kokonaisvaltaisia hoitoja ihmisille. Mm. Oikeasti kokonaisvaltaisia hoitoja. Mm. Koska kaikki tämmöiset vaikuttaa, kun ihminen pääsee sille niinku omalle polulle ja tielle, niin ne vaikuttaa koko siihen, niinku just, että miten ne rakastaa itseään, välittää itsestään, miten ne ryhtyy hoitamaan itseään kokonaisvaltaisesti. Mutta kun meillä ei kannusteta, meillä on jotenkin jakautunut ihan täysin, tiedätkö se, että... Eikä yhteiskunnan tue siis varoin tällaista. Että miten paljon esimerkiksi... Niin just tämmöistä pitäisi tukea niin ihan mikä tahansa mielenterveyspotilas tai diabetes tai mikä tahansa, jolloin joku kroonisempi sairaustila kehossa, niin kuka oikeasti ajattelee, että se, että mitä mä äsken kuvailin, mitä mä vaikka teen ihmisen kanssa, niin voi ajatella, että se olisi haitaksi sille ihmiselle. Niinpä. Eikö vaan? Kyllä. Siis siitä olisi ihan taatusti etua sille sen eheytymisen prosessille. Sille, totta kai siinä on lääkärit ja kaikki lääkkeetkin varmaan mukana ja kaikki näin. Mutta jos se ihminen, jos siinä syttyy joku mieletön tunne siitä, että mulla on syy olla täällä ja mulla on jotain annettavaa ja mulla on mä oon arvokas. Kyllä. Niin eikö se suhtaudu siihen koko eheytymis- ja niinku tervehtymisprosessiin ihan eri tavalla kuin vaan se, että sä menet jonnekin lääkärin vastaanotolle ja saat sen 7. potilas sinä päivänä, se ei jaksa katsoa edes sua, se sanoo vaan, että meidän pitää varmaan nostaa sun lääkitystä. Sä et saa mitään kokemusta mistään siitä, että sillä on mitään väliä, mitä sulle tapahtuu. Niinpä. Miten sä voisit itsekään suhtautua itseesi enää sillä tavalla? Mä itse ajattelin, että esimerkiksi kun puhutaan näistä vaihtoehtohoidoista ja muista, jotka mä niin kuin näen, että on terveyttä tukevia, terveyttä edistäviä hoitoja. Ja mä en ole hirveän monta, mä oon jossain vyöhyketerapiassa ollut jossain reikihoidossa ja siis sehän on ihan mielettömän rentouttavaa, en mä tiedä mihin ne perustuu, mutta ylipäätään, että joku ihminen on niin läsnä, se on siinä läsnä, keskittyy suhun, antaa sulle sitä aikaa, huomioon, kuinka paljon siinä on joku placebo-vaikutuksia, mitä kaikkia vaikutuksia, rakkaudellisia vaikutuksia, kuinka paljon, en tiedä, mutta senhän tietää, että se tuntuu hyvältä. Ja meillä Suomessa ollaan nyt menossa niin kuin lujaa vauhtia ihan toiseen suuntaan siinä mielessä, kun lääkäriliittokin nyt niin kuin on ajamassa, siis varmaan nyt tulevalla vaalikaudella se tulee käsittelyyn, puoskarilaki niin sanottu. Et mennään semmoiseen tilanteeseen, missä ajatellaan, että kun ihminen sairastuu, niin sen jälkeen hän ei voisi enää omalla päätöksellä käyttää vaihtoehtohoitoja, terveyttä, tukevia hoitoja, mitenkään muuten kuin hoitavan lääkärin luvalla. Että meillä vietäisiin kokonaan itsemääräämisoikeus siihen, että ihminen ei saisi mennä vaikka reikihoitkoon tai akupunktioon minne tahansa jäsenkorjaajalle, jos sillä on vaikka syöpä ilman, että syöpälääkäri sanoo, että saat mennä. Siis tämähän on ihan pöyristyttävää. Kun ihmisten itsemääräämisoikeus on viety tosi monessa kohtaa. Kun näähän pitäisi päinvastoin saada tuotua sinne, että meillä niin kuin perinteinen lääketiede ottaisi mukaan näitä ja niitä tuettaisiin yhdessä. Ei niin, että hylätään nyt länsimainen lääketiede ja kaikki lääkkeet vekee. Siellähän on paljon hyötyjä niissäkin, mutta tietysti, että nämä pitäisi saada tuotua nyt yhteen. Ja jotenkin niin kuin ihmisille enemmän tietoa myös niin kuin siitä, että onko ne lääkkeet nyt aina tarpeellisia. Meidän pitäisi pystyä vähentämään niitä lääkkeiden käyttöä niin huomattavasti, mutta suunta on mun mielestä nyt ihan väärä. Puoskarilain sijaan pitäisi varmaan miettiä jotain sellaista, että millä me erotettaisiin sellaiset ihan oikeasti ihmisiä hyväksi käyttävät puoskarit. Just näin, koska niitäkin jotain, on. Niitä on jo. Ei voi luvata jotain sellaista. Ja mitä heikommassa tilanteessa ihminen on, niin sitä vähemmän sillä toimii niin kuin jotenkin se, ne antennit enää, että tämä ihminen nyt oikeasti on vaan tässä, niin kuin tämä astrologi. Mutta siis mä sanon vaan astrologi, niin, koska niitä mainoksia tulee niin paljon näitä. Soita 0800 jotain tai vain minulta. Niin että jotenkin, että ne saataisiin pois, mutta sitten...
Näin en mä tiedä mitä, että varmaan tyyliin, että pitäisi tehdä joku, että 50 asiakasta ja sitten tehdään niille vähän tutkimus, miten sä oot vaikuttanut niiden yleiseen tilaan tai jotain muuta. Sitten on todettu, että okei, nämä parani, nämä kaikki niiden olo koheni, ei parani, mutta olo koheni, niihin tuli energiaa ja just tätä. Sanoit, että okei, sä saat luvan toimia vaikka, että etsittäisiin sieltä ne ihmiset, jotka oikeasti tekee hyvää. Ja musta on jotenkin hirveän ylimielistä, että mä en tiedä, kuka tää Suomessa sen puoskarilain sitten päättää, että semmoinen tehdään, ja kuka on päättänyt sen sisällön, koska sit jos me katsotaan tosi isoja maita, vaikka Kiinaa, Intiaa ja muita, niin varmasti nyt mä haluan nähdä sitten, että kuka lähtee Suomen eduskunnasta tai tämän lain ehdottanutta, niin menee sinne Kiinaan ja sanoo, että te olette puoskareita. Nämä miljardit ihmiset, te puoskaroitte niitä, että me katkaistaan kaikki kauppasuhteet teidän kanssa. Ennen siihen asti, kunnes te lopetatte nuo puoskaroinnit ja teette lait. Niinpä. Et mikä on niinku se ylimielisyys siellä, että sinä nyt muka täällä, joka olet sen Suomen puoskaroinnin, tiedät paljon paremmin kuin Kiinassa niinku tuhanta vuotta sitä harjoittaneet. Ihmiset on todenneet sen hyväksi. Mä luulen, sitä järkyttävää ylimielisyyttä ja kapea katsoisuutta vaan hävettää näiden niinku suomalaisten puolesta, että meillä on tämmöisiä puoskarilakijuttuja. Ihan mä luulen, että siinä on nyt vaan tilanne, missä kansa rupeaa oikeasti sanoen, että tämä ei vaan käy. Että ihmiset rupeaa ottamaan sitä valtaa siinä asiassa itselleen. Ne menee lääkäreille ja ne sanoo, ne kysyy niistä lääkkeiden sivuvaikutuksista. Niin rupeaa olemaan tietoa. Ne rupeaa, ihmiset on penkonut netistä ja muuta, niin sieltä tulee semmoinen, niin se vastarintaliikehän on käynnissä jo. Ja se on mun mielestä tosi tervettä. Että, ja se paniikki, mikä siellä virallisella terveydenhuollon puolella tällä hetkellä on, kertoo vaan siitä, että miten niin kuin huterasti se on rakennettu se koko systeemi. Että, ja kuitenkin meidän pitäisi vaan yrittää saada niin kuin ihmisiä, mielenterveyden puolella se on se suurin syy, miksi ihmiset on työkyvyttömiä tällä hetkellä. Et koko se kokonaishyvinvoinnin niin kuin edistäminen, niin sehän on kansantaloudellisestikin, se on niin kuin äärimmäisen tärkeä asia. Jotenkin mun mielestä kaikki on mun mielestä todella loogista ja niin kuin ihan nähtävissä, jos niin kuin jotakin voi miettiä, mikä siellä päässä joillain on. Että ei vaan niin kuin näe asioita selkeästi. Ja tämmöinenkin asia, että se tapa, millä me ollaan ajettu asioita Suomessa, on se sitten ruokasuositukset tai just tämä lääkkeellisen hoidon, käypähoidot ja nämä metodit ja kaikki nämä. Että niitä on nyt tehty aika silleen monta kymmentä vuotta. Että jos ne toimis, niin eikö me voitaisiin paremmin? Ihan tämmöinen simppeli kysymys. Ihan pieni hetkinen hiljaisuus, kaikki miettii sitä hetkeä. Hei, toimi, koska me ollaan koko ajan sairaampia, me ollaan masentuneempia, me sairastutaan nuorempina, meillä on autoimmuunisairauksia alle niin kuin ala-asteikäisillä, meillä on mielialalääkkeitä ala-asteikäisillä, meidän vanhukset on huonommassa kunnossa kuin koskaan, meillä on Alzheimerit ja kaikki. Niin kuin, ihan pieni hetki, että pitäisikö meidän muuttaa jotain semmoisia todella vallitsevia sääntöjä tässä yhteiskunnassa, koska ne on johtaneet siihen huononevaan olotilaan. Ei ihmiset ole yhtä kiva itse päättäneet ruveta voimaan huonosti, vaan se on se, mitä ne syö, miten ne elää ja miten ne lääkitään. Näin on. Ihan tosi loogista. Ja miten meillä on niin kuin se luontoyhteys on kadonnut monilla kokonaan. Yksi, mikä on mun mielestä terveydenhuollon puolella, mihin pitäisi todella isosti panostaa, on hammashoito. Koska nyt ajatellaan Alzheimeria ja muita, sehän on todettu, että hampaiden kautta lähtee isot tulehdukset. Ja siinä on ihan selkeä yhteys. Ja sydänsairaudet on todettu, kai sydänkohtaukset, niitä sydämestä löytyy niitä suusta tulleita bakteereja. Ja meillä tällä hetkellä hampaiden hoitaminen on niin kuin todella huonolla tolalla. Ihmiset joutuu kunnallisessa tuolla hammashuollossa odottaa, mä en tiedä mitä kuukaan. Mä käyn yksityisellä, kun se on sellainen, mikä mulle on niin tärkeä, että hampaat on kunnossa, mutta se on niinku yksi todella iso haaste. Niin sitten laitetaan johonkin soteen niinku loputon määrä rahaa ja mietitään mukaan jotain niinku valinnanvapautta, kun sitä todellista valinnanvapautta ihmisille ei ole siihen, minkälaista hoitoa rahalla, ne saa. Omalla rahalla hoitaa oma terveyskuntoon. Sä saat ainoastaan yhteiskunnalta tukea siinä vaiheessa, kun sä oot sairas, niin niiden oireiden hoitoon. Mutta siihen terveyttymiseen ei saa. Se tulee kalliiksi oireiden hoitoon. Lääkäreille ja kaikille tälle on paikka niin kuin traumahoidossa, jos mulla just ajan kolaria mulle niin kuin on käynytkin. Siinähän me ollaan loistavia. Mä menen lääkäriin, niin. Mä en mene homeopaatilla, mä menen lääkäriin. Kyllä. Ja kirurgiahan meillä on ihan loistavalla tasolla. Meillä on ihan hirveästi tosi hyvä muutenkin, niin kuin miten tutkitaan ja kaikkea tämmöistä. Meillä on tosi, että miksi me ei anneta niiden niin kuin keskittyä siihen? Mutta sitten jos on kroonistuneita sairauksia, niin me puhutaan yleensä kyllä elintapahommista. Sitten pitää mennä sinne elintapaan. Ja elintasosairauksia. Elintapaan liittyy nukkuminen, syöminen ja emotionaaliset asiat. Miksi me ei voida hyväksyä, että ne pitää hoitaa? Siellä ei ole rahaa kenellekään. Ei ole niin kuin lääkkeitä ja pillereitä, joilla, tiedätkö, niin kuin, että kukaan ei saa myytyä kenellekään. Millä sä myyt ihmiselle ulkoilua? Me kävelee ulos, myyt lenkkarit sille. Kyllähän tämä keskittyy rahan ympärille, sehän vaan valitettavasti on näin. Ja yksi tämmöinen uusi niin kuin kontrolloinnin muoto, mikä
mä oon vältellyt rokotuskeskustelua ja mä en ole rokotevastainen ollenkaan. Ja siis siinä mielessä, että nämä perinteiset rokotteet on musta tosi hyviä. Mutta et siinäkin mennään niin kun nyt semmoiseen tilanteeseen, että hoitohenkilökunta, että pakko rokotetaan. Siis että ettei taudit leviäisi, niin sosiaalipuolella ja terveydenhuollon puolella, niin esimerkiksi influenssaa vastaan, sun on pakko ottaa rokotteet. Mm. Tämmöistähän vaikka Ruotsissa ei ole ollenkaan. Mm. Ja monet hoitajat kokee, että tässä heidän itsemääräämisoikeus niin kuin poljetaan ihan maanrakoon. Ja, ja joku esimerkiksi lähihoitaja voi joutua ottaa kymmenittäin, uransa aikana, kymmenittäin influenssarokotuksia, joita ei oikeasti ole kunnolla tutkittu, niiden seurauksia tai sivuvaikutuksia, eikä edes tehoa. Monet ottaa rokotuksia, ne on silti sairaina. Ja tässähän nyt itselle tulee mieleen se, että onko tässä taas ne lääkejätit, jotka kehittelee koko ajan uusia rokotteita ja niitä pusketaan vaan ulos, että herättää kysymyksiä. Jos rokotetutkimuksia alkaa niin kuin ihan oikeasti itse tutkimaan kaikkea, mitä löytyy PubMed-tasoisesta, mikä on tämä lääketieteellisten tutkimusten kanta, niin aika pelottavaa luettavaa rokotteiden vaikutuksista myös, niin se on kyllä semmoinen, sanotaan, että meidän perheessä kun pitää ottaa rokote, niin mä tutkin kyllä tosi tarkkaan, että mitä ne rokotteet sisältyy ja onko ne tarpeellisia ja miten niistä sairauksista paranee ilman rokotteita ja niin kuin muuten. Et toki otetaan edelleen rokotteita. Mm. Itsekin otin keltakuumen rokotteen, kun en olisi muuten päässyt Kolumbiasta Kostarikaan. Ja pakko ottaa ja tutkin tosi tarkkaan. Ja se oli pakko rokotus. Tutkin tosi tarkkaan ja totesin, että tämä ei ole hirveän haitallinen rokotus. Nämä ainesosat oli tyyliin kaksi siinä rokotteessa, mutta ihmisten olisi jotenkin kauhean hyvä tutkia niitä asioita. Mm-hmm. Mä huomaan monesti tämän tyyppisessä vaikka rokotekeskusteluissa, niin ihmisten hirveän voimakas hyökkäys ja ne, mitä ne sanoo vaikka rokotteiden puolustukseksi nyt sitten vaikka sillä puolella, niin ne on uskomuksia, joita ne ei ole koskaan itse mistään tutkimuksesta käynyt edes selvittämässä. Ne on niitä, mitä niiden vanhemmat on sanonut, ystävät on sanonut, mitä ne on muista väittelyistä vaan poimineet itselleen. Että ne ihmiset, jotka eniten väittelee, niin ne ei yleensä tutkinut yhtään mitään. Joo. Se on mulle sellainen, mitä mä puhun, että pitää ottaa se oma terveys omiin käsiin ja se voimaantumisen kautta, että alat tutkia. Joo. Ja jos et jaksa tutkia, niin pidä turpas kiinni. Eiks vaan? Niinpä. Koska se on kaikista turhauttavinta on se, kun sieltä tulee niitä uskomuksia eteen. Sanoit, että sä et ole tutkinut tätä asiaa. Sä toistat nyt tota ihme mantraa, joka sulle on vaan laitettu sun päähän. Että mene tutkimaan. Se voi liittyä ruokavalioon, se voi liittyä ihan mihin tahansa asiaan. Mut okei, mä oon tutkija. Mä oon saanut tutkijakoulutuksenkin. Mä olen siis ollut tutkijana työssä. Mulla on se mentaliteetti, että mä aina tutkin. Mä en usko mitään. Niinpä. Aina tutkin. Niinpä. Yksi aihe vielä tähän loppuun, niin sitä ei voi kauheasti. No voisi tekin tutkia netissä ja muuta penkomalla, mutta nyt mennään niin kuin energiakeskusteluihin. Mennään ihan semmoiseen kuin maskuliini-feminiini energia. Ja niin kuin, kun mä oon jotenkin ollut vähän haluton käymään sellaista feminismikeskustelua, mulla on ehkä siihen omat traumaattiset lähtökohdat, että mä oon saanut niin paljon joiltain feministeiltä neniin ja köniin oman taustani takia joskus. Mutta kun mä näen sen asian jotenkin, mulla on aina ollut vaikeuksia tämä niin kuin mies-nais-jaottelu, vaan enemmän just se, että on niinku feminiini fyysisen sukupuolen kautta. Ja ehkä kun mä itsekin niinku jotenkin menen siellä jossain välimaastossa, että en aina identifioidu niinku niin hirveän vahvasti edes naiseksi, en nyt mieheksikään, mutta niinku joksikin olioksi ja olennoksi. Ja sitten tämä, niinku, kun se mun mielestä on kuitenkin selkeä, että meissä kaikissa on sitä feminiini maskuliini energiaa, niin mitä sä oot mieltä siitä, kun mä ajattelen, että niiden niinku tasapainottaminen ja monien ongelmien, haasteiden taustalla on just ehkä sitä tukahdutettu, että monet naiset ei ole tietoisia omasta maskuliinienergiasta ollenkaan ja se saattaa silloin tulla niin kuin hyvin aggressiivisena tai sitten semmoisena kyvyttömyytenä, että ei ole mitään voimaa ja energiaa. Ja tavallaan se oma feminiinienergia onkin, mulla on taas ehkä vaikeuksia niin kuin sen tunnistamisessa välillä. Niin, että näiden tasapaino on mun mielestä niin kuin semmoisen määrätyn henkisen tasapainon niin kuin keskiössä. Mitä sä oot mieltä siitä? On ehdottomasti ja sitä ei tarvii edes ajatella noilla sanoilla, että feminiini, maskuliini energia. Nehän tavallaan ne luokitellaan, että mitä kuuluu feminiini energian alle ja mitä kuuluu maskuliini energia. Että voi katsoa pelkästään niitä, että siellä on antautuminen, siellä on tilan pitäminen, fokusointi, siellä on myötätunto ja tällaista. Ei tarvii edes ajatella, minkä alle ne kuuluu. Mutta voisi niinku itsessään tutkia sitä, että onko mulla kyky antautua? Onko mulla kyky vaan olla? Antautua ja vastaanottaa. Okei, tämä oli nyt vähän feminiini, eikö vaan, koska se on. Koska tuli hiuksia. Niin, koska siinä tuli heti, että jos mä antaudun ja niin mä olen näin. Mutta se on feminiinienergian puolella. Ja esimerkiksi
miehillä, meillä on hirveän maskuliininen, meidän yhteiskunta on maskuliini energialla rakennettu Suomessa. On ja varsinkin se, mistä niinku valtaa käytetään. Ja. Siis koko ajan, musta oli ihanasti joku sanoi, että se lähtee jo pelkästään siitä, että kattokaa tätä teidän maata Suomea, että on peruskallion päällä. Se on maskuliinienergia se kallio. Ja se pelkästään, että se meidän maassa nostaa semmoista voimakasta maskuliinista energiaa. Joo, ja sen takia periaatteessa me niinku ilmennetään sitä. Me ollaan energiatasolla, kun puhutaan, että meillä on erilaisia keskuksia. Meillä on seksuaalia tunnekeskuksia alempana ja sitten meillä on sydänkeskuksia ja merkityksellisyyden tässä keskellä. Meillä on itseilmaisun intuitiivisen noita rovion keskuksia ja korkeampien tietoisuuksien tilanpitämisen keskuksia. Voi ajatella, että ihmisissä on näin, näitä vanhat traditiot puhuu maailmalla. Niin sanoi, että kun me ollaan Suomessa niin kuin täällä, me ollaan insinöörikansa. Me ollaan hirveän vähän esimerkiksi meidän intuitiivinen. Tosin me ollaan niin lähellä intuitiivista puolta, että meille tulee hienoja keksintöjä. Meillähän on parhaat insinöörit, mä sanoisin, meillä pystyy yhdistämään siihen intuitiiviseen ja ne keksii jotain täysin häkellyttävää. Ja sen takia meillä on tämmöinen startuppien ja upea, niin kuin se upea maailma, mutta sitten meidän pitäisi löytää se yhteys myös niin kuin enemmän tänne sydämen myötätunnon ja jakamiseen, että miten tämä, mitä mä teen, palvelee myös muita. Nämä on. Et me ollaan niin kuin tosi maskuliinisessa energiassa, me voitaisiin ottaa ehkä enemmän tätä myötätunnon ja yhdistymisen, että miten me luodaan yhteyksiä ihmisten välille. Mehän ollaan yksinäisiä, me tykätään olla yksin saunassa ja metsässä. Eikö vaan? Et meillä on hirveästi näitä puolia näkee meidän yhteiskunnan tasolla, että yksilötasolla niitä kannattaa itsessään tutkia. Että onko mulla kykyä, ja koska mäkin olen tämän maskuliinisen energian maan kasvatti, niin mulla esimerkiksi antautuminen versus kontrolli on ollut haaste. Iso teema. Siis joo. Koko mun elämäni, mä oon sitä tajunnut ennen kuin vasta perehtyessäni näihin asioihin viimeisen 10 vuoden ajan. Mulla on vienyt vuosia purkaa se kontrollin tarve, että mä oon päässyt enemmän siihen vastaanottamiseen. Että pystyn yleensä ottaa vastaan yhtään mitään keneltäkään muurit alas. Niinpä. Joo. Mitä sä ajattelet niin kun, ihan politiikassa ja vallankäyttö kuulostaa kauhealta sanalta, mutta jossain valtaa käytetään väistämättä. Miten sä näet, että sinne voisi tuoda niin kun myös sitä henkisyyttä ja niitä energioita, että se... Katsokaa meidän eduskuntatalonkin! Mikä fallossymboli! Ensinnäkin se on maskuliininen, se on nostettu sinne kivijalan alle, ne valtavat portaat ja neljämäiset portaat, sitten se koko talo on semmoinen neljä, sitten siinä on niitä fallossymboleja pystyssä. Mä sanon, että no chance. No chance? No chance. Ei onnistu vieminen ja sinne. Ja sitten kun mä oon tehnyt työtä myös niin kuin taloustoimittajana ja tehnyt politiikan juttuja myös toimittajana, että mä oon niin kuin liikkunut siellä eduskuntatalon sisällä, niin mä oksana semmoista ruskeata lientä vaan. Niin kuin. Se on ihan hirveä paikka. Mä oon niin onnellinen, että sä meet sinne, koska sä tuot sinne tämän maailman. Sä tuot sinne sen, mitä mä rakastan Katasussa niin paljon. Ja se on se lahja, jonka sä viet sinne eduskuntaan. Kun mä sanoin, että on otettu se häpeä pois, että sä meet sinne ja sä tajut, että sulla on jotain, mitä muille ei ole. Sä oot se ärhäkkä koira. Sä oot täysin lahjomaton. Sä ajat yhteisen hyvän asioita, vaikka se kaataisi sut. Moi, kiitos. Sä oot niin lahjomaton. Sä kaikki... Mä oon terrieri. Niin. Ja siis tää noitarovio, sähän astut suoraan noitarovio, siis suoraan siihen. Ihmiset tulee liekin heittimillä hyökkäämään sua kohtaan näiden uskomusjärjestelmiensä takaa. Just näiden ihmiset, jotka ei ole tutkinut mitään, mutta on vahvimmin aina jotain mieltä. Ne tulee kärventämään sua ihan loppuun asti. Mut sä meet sinne. Ja mä kumarran. Ja niin kuin mä ajattelin, että jos kerrankin meillä on toivoa. Tämä ei ole maksettu mainos. Jos meillä on kerrankin toivoa siellä, niin sä oot se. Koska oi, sitten kiitos, sun kiitos. Myötä sinne on tulossa muita samanlaisia. Mutta mä sanon, että semmoista energiaa kuin sulla on, niin ei ole kellään muulla. Sua ei vaienna kukaan. Joo, sä tiedät, mä oon aina välillä vähän kiukkuinenkin, mutta... Sä olit ennen sitten... varmaan vielä kiukkuisempi, kun sä söit gluteiinia. Se on ihan totta, kun kaikkia syönti loppuun, niin rauhoittu vähän. Oikeasti mä oon rauhoittunut, ootko sä huomannut? Joo, mä tiedän. Joo. Mä ajattelin just, että sit, kun sä pääset sinne eduskuntaan, niin mä leivon sulle semmosia energiapalloja, kun me syödään semmosia terveellisiä ruokia. Sanotaan, että näissä ei ole mitään, ei sokeria, ei vehnää, ei mitään, mutta mä laitan sinne gluteiinia. Ja sit kun sä oot terveen räkkänä siellä, niin laitetaan lektiiniä kanssa. Johtuu. Lektiiniä täytyy laittaa kanssa. Joo, koska siellä me tarvitaan sitä. Joo. Sen myötä toivottavasti sulla on se taito, sä osaat myös kietoa ihmisiä sormessa ympärille.
sulla on se tausta. Mm. Ihmiset tulee, ihmiset vaan niinku sulaa myös sun lähellä, että ne on vähän silleen, että no kerro lisää siitä, siitä shamanistisesta hoidosta, ehkä me voitais laittaa. Paineita, mutta joo, niin mä oon ajatellut, että toivottavasti mä pääsen viemään sitä niin kuin pientä anarkialiikettä sinne silleen sen luonnon ja eläinten ja ihmisten hyvinvoinnin puolesta, mutta semmoinen liikehdintä, tiedätkö, se on niin kuin mun mielestä tapahtumassa nyt isosti, joo. Ja se tulee näkyyn kaikkialla, niin mä toivon ja uskon. Ja... Sä ajat niin puhtaasti muiden asiaa verrattuna siihen, miten moni menee eduskuntaan ajamaan omaa asiaa. Niin. Olisi se kiva maalailla vaan näitä tauluja, mutta sitten tulee se, tiedätkö, jonkinlainen ajatus siitä kutsumuksesta, että täytyy ainakin yrittää. Kiitos, niin. Kirsi. Kiitos. Kiitos, kun sain olla. Ihanaa.